Pikkusisko. Se nukkuu joskus lattialla. Äiti ja iskä, mitä kadonneet sarjaa te edelleenkin katotte? Ihan tosi. Mä syön nyt välipalan. Mä syön nyt vaikka tätä jogurttia, mihin mä laitan tota hunajaa. Syöty. Meillä ei tullut mitään läksyä. Mä tiedän mitä mä teen. Mä menen varmaan nukkumaan tai jotain. Ei. Ja moro! Joo, tuuko sängylle? Joo. Mäkin tuun Paijaan koilaa. Joo, moi. Joo. Pitäisikö meidän oikeesti lopettaa tää kattaminen? Mä en oo syönyt yhtään tätä suklaalevyä, kun tää on niin jännittävä. Niin totta. Lopetetaan jo. Me mennään jo nukkumaan, kun nyt on jo ilta. Hei nyt kello on jo muuten 6 illalla. Niin just. Pupujen nukkumaan menon aikataulu menee silleen, että 8 nukkumaan ja 9 herätys. Koska mun koulu alkaa 12 päivällä, joten joo. Hyvää yötä. Hyvää yötä.